kaikille pitkästä aikaa. Tässä ollaan jo nyt pidetty pikkasen taukoa näistä kuvaushommista ja sellainen nelisen viikkoa ja nyt sitten taas ei muuta kuin uuden sykkeen eteenpäin ja nyt päästiin aloittaa tää avovesikauskia tässä näin ja sen, että laitoin tuota veneen tähän parkkiin tähän virran reunaan ja laitoin huntiikin 9 senttimetriä pitkän, eli tuollaisen. Ja tuolla on värityskin vielä, niin muutama heitto ja ajattelin, että nyt se on jossain helkkarin heinästua kiinni, mutta sieltähän tulikin mitan täyttävä kuho heti. Ja tosiaan tuolla se väritykseen se nyt otti kiinni. Ja tässä on sen verran tosiaan tässä virtaa on, että laitoin tuon 25 gramman painon siihen, että et menee nyt suht nopeaa tuonne pohjaan, että keveämpi jos olisi, niin puoli päivää pitäisi melkein odotella, että se vajuaa tuonne. Mut tää päivä alkoi todella hienosta, että et komio ruokakala heti tuossa saatiin. Eihän siinä, aletaan käymään tuota väriskaalaa pikkasen tuossa läpi ja katsotaan, jos se et vaikka nappaisi pikkasen isompikin kohta kiinni. Mutta tervetuloa matkaan. Ei oo muuta kuin uutta heittoa ja katsotaan, jos se peräyttäisi kiinni. Tässä ei ole paatissa keskipenkkiä ollenkaan, niin tässä on aika hyvä polvillaan olla. Meinaan no penkit on aina aika helkkarin matalan, että siinä on polvet korvis, jos niihin käy istumaan. Parempi näin. Pitää jonkunnäköiset varmaan no korokkeet tuohon duunata, niin on mukavampi istuskella. Mutta tosiaan, niin kyllähän otti äsken niin laiskasteen toi kala kiinni, että onko se vielä kankeet tähän aikaan vuodesta. Mut kyllähän tää oli taas mahtava aloitella tosiaan tää avovesikaus tässä näin. Ja onneksi on tää Kymijoki tässä lähellä, niin ei tarvi pitemmälle lähteä. Tänään tosiaan mennään tuossa perjantai-päivää ja kattelin tuossa aamun lähtiessä noita säätiedotuksia, niin tässä on nyt sellainen kolmisen tuntia varmaan sellaista hyvää peliaikaa jäljellä meille, että sit se näytti, että sit alkaa jotain räntää ja vettä satelemaan tuossa noin ja aikamoista myrskyykin luvannut, että mutta tää aamu nyt näyttää ihan hyvälle tässä näin. Niin. Kalastellaan vähän aikaa ja katsotaan, jos saataisiin tosiaan muutama ruokakala. Ja tässä Kymijoella, niin tässä 45 senttiä on toi kuhan alamitta ja teipä nittu muutenkaan nyt sit pienempiin otettu. Jos ollaan hyvä 45-50 sillä välillä, niin sellaisia kaloja sit, jos niitä saa, niin niitä tulee otettua sit ruokakalaksi. Pienemmät aina laitetaan takaisin kasvamaan joka tapauksessa, olkoon sit mitta mikä hyvin. Mulla on tälle kauteen jo tosiaan käytössä nää Vokreitsen Warriorivavat ja Prisemaxan tonninen ja 2,5-tonninen kela. Tuota, kävin tuossa Puolakan koskelle jo pyörähtämässä, katsomassa vähän mikä siellä on tilanne yhteen päivään ja sattui nämä vavat ja kela tulee silloin mukaan, niin yritin nyt sitten tehdä sellaisen pienen esittely tai mainos, mikä nyt lienee pienen klipin näistä, niin käyköhän työ kattoo vaikka sitä tässä vaiheessa ja mä yritän tää sillä aikaa jotain saada aikaiseksi. Sellaiset setit, joo tosiaan, että nyt tänään meillä on nyt sitten käytössä tää Warriorin mediumivapa ja tässä on tää heittosuositus, on 15-40 grammaa ja
ja ihan sellainen tasapainoinen setti, että ei voi kyllä valittaa, että ihan hyvän tuntunen setti heitellä, että ei siinä mitään. Ja toinenhan nyt sitten tosiaan oli se ahvenvapa ja siinä oli heittosuositus, niin oliko se nyt sitten 5-15 grammaa, että et. Siitä päästään sitten tuossa testailemaan, kun alkaa tämä ahvenjikaus. Tämä nyt menee tosiaan tässä kuhahommeleissa ja sitten päästään sitten sinne Puolakalle sitten noita kirjolohia sitten käsittelemään. Tämä sitten menee siinä hommassa, ei mitään. Ja eipä nämä ole hinnallakaan pilattu, että jos en hirveän paljon ole valehtenen, niin taisi olla alta 90 euroa ne, nämä vavat. Että Kelan hintaa nyt en muista, tämä on vuoden. Mut ei ole tosiaan, että hinta-laatusuhde niin on kyllä hyvä, että ei siinä. Joo, nyt täällä alkaa pikkuhiljaa tää tuulikin jäitymään ja äsken tuli jonkun verran lunta ja sit se muuttui vedeksi. Ja katsotaan kohta puoliin vähän tuota sääennustetta, että mitä sen meinaa. Onneksi kello on nyt 9:50, että viime kerran mukaan kun kattelin noita tietoa, niin 10 aikoin se lupasi, että silloin alkaa kyllä vettä ja tulee aika rankasta ja alkaa tuulemaan. Tsekataan vielä kohta. Vähän nythän tää näyttää tätä vähän kirkastusta. Katsotaan. Joo, tää kohta alkaa nyt olemaan aika lailla kalastettu, että tuossa tuonne eteenpäin, niin sellainen kivenheittomatka, niin siellä on nyt muutama tärppi ollut ja siellä on sellainen pien syvänne, niin kyllähän me varmaan tehdään pian siirtymä ja mennään tuonne eteenpäin ja katsotaan, että jos sieltä saataisiin sitten toinen kuho veneeseen. Tää kohta alkaa nyt tosiaan olla aika lailla, oho, kävikö siellä nyt laskuvaiheessa vähän näppäsi. No, jos nyt vielä yksi heitto kumminkin tässä paikassa tämän jälkeen. Hanehi on helkkarista ja nyt liikenteessä. Täällä on aikamoisi parvii niitä lennellä. No nyt on kalaki. Ainahan jotain pitää jäädä, niin haavi jäi nyt tänään nyt sit kotiin. On täällä vissiin vähän isompi möllikkä, mikä äsken oli. Katsotaan. Onhan siellä ihan hyvän koko kuha. Tuleppa se. Hyvin se on imassa kyllä ikin sinne. Ei siinä mitään. No niin. Sehän oli siinä. Saadaanko me sinne? Kyllä me varmaan tainnutetaan, kuulkaa tää ekaan ennen kuin me aletaan rassaamaan tuolla. Ikin tuot ruusto pois. Nyt on kala tainnut. Sieltä se räksyy. Kyllä se näköjään tää huntiakin nyt tänään toimii hienosti. Kyllä. Hyvä väritys nyt sattui koholla. Hyvä näin. Sellainen kaveri sieltä taas tuli. Ja tosiaan niin samalla jikillä tuossa jatkoin tämän värityksellä. Vekan huntjiki 9 cm. Toimi. Sehän oli jo hyvä reissu tänään, että pari kalaa saatiin ja päiväkiintiö täynnä. Eli tosiaan tässä muutaman kalan kiintiö on tässä joen pätkällä. Ja se on ihan hyvä näin. Se on ihan hyvä näin. Ei siinä mitään. Tuossa toisen kalan jälkeen tosiaan niin alkoi tuota lunta satamaa ja sitten alkoi vettä tulemaan. Ja siinä tosiaan muuta kuin veneen nokka kohti rantaa. Ja
perkuu hommiin. Katsotaanpa, minkälaista säätä se on nyt viikonlopun luvannut, jos tuota tehdään vaikka toinen reissu tähän. No, todellakin tehdään. Kyllä tää sen verran mukavaa puuhaa on. Katsotaan säätiedot. Tulipa jo viime kerralla ostettuun kaverilta nyt sitten tätä tabletti, eli tää on RB70A ja 7 tuuman näytöllä ja Android-tablettihan tää on ja sitä varten nyt lähinnä tykästyin tähän tablettiin nyt sitten, että tuota huomasin, että akku kestää ihan hienosti ja kylmiäkin olosuhteita ja näin ikäistä ja ajattelin tuohon veneeseen nyt sitten hommata, että et mulla on nyt sinne ladattuun toi trackerin karttasovellus ja niin nähdään sitten tuota, kun lähtee tuonne ahvenkalalle, niin nähdään sitten nuo syvyyskartat ja näin. Mutta katsotaanpa, minkälaista säätä se nyt sitten mahtaa sitten luvata. Eli nythän me mennään tuota perjantai-päivää ja aivan oikein tuo näköjään kerrankin näyttää, että räntää tulee ja vettä ja näin ikään. Ja huomiseksikin näköjään pikkasen luvannut aamulle ainakin. Mutta varmaan huomiin päivä vedetään lonkkaa, kun sunnuntaihan nyt näyttää sitten erittäin hienolle päivälle sitten. Niin tullaan aamulla aikaisee tänne ja kattokaa, siellähän on maanantaille +13, että sehän pukkaa kesää päälle. Mutta sunnuntai tullaan uudestaan ja katsotaan, mitä silloin käy. Ja tuota, mä laitan tähän vaikka tähän alapuolelle, niin kaverin nettisivuille tuota linkin, niin mistä sitten löydätte, jos tällään tabletti teitti kiinnostaa. Eli näähän on tosiaan työkäyttöä suunniteltu tabletteja ja kestäviä ja näin ikään. Niin tuota, käykää ihmeessä katsomassa. Tän siitä sit saa, kun ei muista aukasta tuota veneen tappia. Juu. Alright, se olis nyt sunnuntai-aamu ja kyllähän ne kerrankin jo tosiaan no säätiedotukset piti paikkansa. Komia nätti ilma tulos tänään. Teen muuta kuin ensimmäistä heittoa ja katsotaan, että onko tänään se kuhakala syönnillä. Kyllähän täällä ollaan viskottukin 3 tuntia. Nyt tuntuu pikkasen niin kuin jykevämmälle kalalle. Aika lailla tosta veneen vierestä otti kiinni. No, haukihan siellä. Ja aika iso kisalla. Ihan oo kuuhan tuntuu tuossa. Tuossa noin. On tänään ollut jo kuhat huonolla syönnillä. Huntiikinhän tääkin kaveri nyt sit nappas. Onneksi on nyt tuo haavi mukaan. Niin saa tuota varmaan tää haaviikin, jos tää ei katkaise näit meidän vehkeä. Tuon tästä ei vaan kävis mitään. Missä se on? Tulepas nyt sieltä nätisti sinne, niin hyvä on. Sehän on siellä. Yritetään sirrottaa nätistä ja tuota noin, niin
Päästä tätä kaveri takas kasvamaan. Hei! Venäis nyt vähän. No niin. Nyt on ikirjoitettu. Nyt ei muuta kuin menehän matkoihin. Noonika. Joo. Se oli varmaan joku sellainen. Mitäköhän sanoisin? Olisikohan ollut joku 3,5-4 kilon hauki? Varmaankin ihan. Mut, olohan se nyt jotain mukava vedellä tässä. Mä olen nyt ollut täällä hetkinen, no tasan 4 tuntia, niin ei oo kuhakala, ei oo kyllä tänään yhtään napillaan, että en tiedä mistä mahtaa johtua. Mut mahtava ilmahan tänne tosiaan tuli ja. Mut kyllähän tää nyt kuulkaa vähän silti vaikuttaa, että. Ei se auta muuta kuin tulla huomenna aamulla uudestaan. Mulla on vähän tarkoitus kun huomeen lähteä tuohon toiselle joen pätkälle käymään, mutta minusta tuntuu, että en ihan varmaan tänään saa tuota toista venettä ihan niin kuin pelikuntoon, että pitää peräöljy alkaa vaihtelemaan siihen ja vähän tuota noin painepesuria näyttää ynnä muuta, mutta tässä on pikkasen muutakin puuhaa, niin en varmaan ihan kerkeä, niin. Mut eihän se tiedä. Mut, katsotaan nyt. Se on nyt ainakin kumminkin varmaa, että huomen kalaa lähetään, että, mutta katsotaan mikä nyt sit on kohta. Mutta, eihän siinä. Kiva kun taas kattelit ja napata kanava tilaukseen ja napata kellonkuva kans sit vierestä päälle, niin saat seuraavasta videosta sitten kans ilmoituksen ja näin. Palataan taas asiaan. Se on moi.